Heippa hei! Tällä videolla mä aion puhua yhdestä mun lempikirjasta. Ja niin kuin sä varmaan videon nimestä huomasit, niin kirja on Anthony de Mellon Havahtuminen. Oikeastaan kirjan on kirjoittanut J. Francis Truth. Anteeksi vaan ääntäminen. Ja se on siis kirjoitettu Anthony de Mellon luentojen pohjalta. De Mello oli jesuittapappi ja psykoterapeutti. Ja tässä kirjassa on jonkun verran kristillistä sanastoa, mutta tämä on sanomaltaan hyvin universaali. Se ei nosta kristinuskoa muiden uskontojen yläpuolelle, ja tämä sopii minkä tahansa uskonnon edustajalle ja myös täysin uskonnottomalle aivan yhtä hyvin. Meillä on tämä kirja myös englanniksi, koska mun mies lukee mieluummin englanniksi. Mutta mä luen yleensä suomeksi. Tämähän ei ole mikään kovin paksu kirja, koska se on hyvin tiivistä asiaa. Mä oon lukenut tämän ehkä 3 tai 4 kertaa. Ja joka kerta se resonoi entistä enemmän. De Mellon keskeinen sanoma on, että suurin osa ihmiskunnasta elää elämänsä unessa, ja se aiheuttaa meille kärsimystä. Toinen tapa sanoa sama asia on, että meidät kaikki on ohjelmoitu. Yhteiskunta on ohjelmoinut meidät. Ja sen takia me eletään mekaanisesti. Me uskotaan asioihin, jotka ei ole totta, ja me reagoidaan elämään ja tilanteisiin meidän ohjelmoinnin pohjalta. Ohjelmointi vaihtelee tietenkin maasta ja kulttuurista riippuen, mutta pohjimmiltaan kaikki ohjelmoinnit on valheellisia. Meidän kannattaisi hylätä nämä ohjelmoinnit ja herätä todellisuuteen, havahtua. Yksi esimerkki tällaisesta ohjelmoinnista on se uskomus, että me tarvitaan toisten ihmisten hyväksyntää, jotta me voitaisiin olla onnellisia. Anthony de Mellon mukaan tämä on täyttä puppua. Me ei tarvita kenenkään hyväksyntää ollaksemme onnellisia. Meidät on vaan ohjelmoitu uskomaan niin. Ja ihan sama juttu koskee esimerkiksi rahaa, menestystä, rakkaussuhteita. Me uskotaan, että ne on tärkeitä asioita ja että ne voi tehdä meidät onnellisiksi. Mutta de Mellon mukaan me voidaan olla täysin onnellisia ihan ilman niitä. De Mellon mukaan meidän kannattaisi myös hylätä ajatus siitä, että meillä olisi jotenkin pysyvä identiteetti. Että minä olen tällainen ja tällainen. Tosiasiassa ihminen elää ja muuttuu koko ajan. Ei ole mitään syytä takertua tietynlaiseen käsitykseen. Että minä olen vain tällainen ja en tollainen. Vaan olla vapaasti sitä, mitä on. Ja sama vapaus me voitais antaa myös toisille ihmisille. Oo sitä, mitä oot. Myös todellinen rakkaus on vähän eri asia kuin mitä me yleisesti ottaen kuvitellaan. Todellinen rakkaus ei vaadi toiselta ihmiseltä mitään, eikä takerru toiseen ihmiseen. Tosi rakkaus sanoo, mä nautin sun seurasta, mutta mä en tarvi sua ollakseni onnellinen. Mä en takerru sinuun. Sä oot täysin vapaa. Jos sä viihdyt mun seurassa, niin hyvä. Mutta jos sä et viihdy, niin ei se haittaa. Kärsimys syntyy siitä, että me takerrutaan ihmisiin ja asioihin. Tai sitten me halutaan ihmisiä ja asioita, joita meillä ei ole. Todellisuuden luonne on kuitenkin sellainen, että se muuttuu ja virtaa koko ajan. Se, mikä on täällä tänään, ei välttämättä ole enää huomenna. Yritäpä takertua vaikka virtaavaan veteen, ei se onnistu. Ja sama juttu elämän kanssa. Jos mä esimerkiksi kuvittelen, että mä ehdottomasti tarvin jäätelöä ollakseni onnellinen, niin alan huolehtia, että mitä jos jäätelö loppuu.
loppuu. Ja tämä on kohtuu todellinen esimerkki mun omasta elämästä. Mutta jos mä tiedostan, että mä voin olla täysin tyytyväinen myös ilman jäätelöä, niin mun ei tarvi huolehtia. Silloin mä en ole takertunut siihen jäätelöön. Demelon mukaan meidän kannattaa kyseenalaistaa kaikki meidän uskomukset elämästä. Ja meidän kannattaa tarkkailla omia ajatuksia ja tunteita ja käyttäytymismalleja, jotta me tullaan tietoisiksi meidän ohjelmoinnista. Ja lisäksi on tosi terveellistä pitää elämän painopiste nykyhetkessä. Oikeastihan nykyhetki on ainoa todellinen asia. Menneisyys ja tulevaisuus on mielen luomuksia. Mieli ei voi koskaan ymmärtää totuutta elämästä. Eikä elämää voida tyhjentävästi selittää millään teorialla tai filosofialla tai uskonnolla. Totuus elämästä avautuu vasta sitten, kun me on hylätty kaikki ohjelmoinnit, kaikki harhakuvitelmat. Silloin me voidaan kokea se totuus, mutta ei pukea sitä sanoiksi. Tässä kirjassa on muuten mielenkiintoinen pätkä kielistä. Kielethän on mielen luomus puhtaimmillaan. Kielet on ihmisen yritys hahmottaa todellisuutta. Ja Demelo kirjoittaa, todellisuus on kokonaisuus, mutta sanat ja käsitteet pirstovat todellisuuden. Kielestä toiseen kääntäminen on sen tähden niin vaikeaa, että jokainen kieli pirstoo todellisuuden eri tavalla. Ja se on ihan totta. Koitapa kääntää englanniksi vaikka, no se ei mennyt ihan putkeen. Ja lisäksi Demelo kirjoittaa, tosiasiassa ajatukset pirstovat kyvyn nähdä, vaistota ja kokea todellisuus kokonaisuutena. Ja näinhän se on, että kieli, sanat ja käsitteet on itse asiassa esteenä todellisuuden puhtaalle kokemiselle. Se on vähän radikaali ajatus aluksi. Tämä kirja oli varmaan ensimmäinen tällainen henkinen kirja, jonka mä oon koskaan lukenut. Mä olin silloin teini-ikäinen. Ja monet tämän kirjan ajatuksista tuntui siihen aikaan vähän liian radikaaleilta. Esimerkiksi just se, että ihminen ei todellisuudessa tarvitse toisten hyväksyntää, tai ihmisen ei tarvi kuulua joukkoon, ihminen ei edes tarvi rakkautta. Ihminen tarvii ainoastaan kosketuksen todellisuuteen, ja se syntyy, kun me hylätään kaikki illuusiot. Ja tästä todellisuuden kosketuksesta syntyy vapaus. Ja vapaus on loppujen lopuksi ainut, mitä me tarvitaan. Ihmisellä on Demelon mukaan tarve rakastaa, mutta ei tarvetta tulla rakastetuksi. Tämä kirja on kirjoitettu melko suorasukaiseen tyyliin. Se ei ole erityisen hienotunteinen eikä kohtelias, vaan se haastaa. Mutta jos sulla on avoin mieli, niin mä lämpimästi suosittelen. Tämä on todella herättelevä kirja. Todella hyvä kirja.